Osa 2. Se ei ikinä toteudu. Joo, mä sanoin, että chillaa. Joulussa voi käydä mitä ihmeitä. Perunahan sen sano. Niin, mut ei se välttämättä oo oikeessa. Se on oikeassa kaikessa. Missä se haluaa olla oikeassa. Mut ei sun välttämättä oo pakko uskoa sitä. Eihän kukaan oo sanonut, että pitää uskoa. Oliks toi joku käveli tuolla? Ei siellä kävellyt kukaan. Se oli varmaan sun uusi illuusio taas. Ei ollu. Mitä? Mä sanoin. Mitä tapahtuu? Sisko! Mitä täällä nyt kataan? Ootko sinä kunnossa, rakas? Äiti, mä näen sut tosi huonosti. Rakas, onko kaikki hyvin? Rakas. Äiti, mitä me nyt tehdään? Apua, auttakaa joku. Joo, mikä hätään? Mun sisko, en mä tiedä mitä se tapahtuu. Se yhtäkkiä vaan makaa maassa. Mitä? Joo, tää on paha. Mitä me nyt voimme tehdä, jos hänellä ei ole mitään, ei meillä olisi puhelimia. Joo, chillaa. Kyllä mä hoidan tätä, ehkä. Pareekin hoitaa. Noniin. Ja sitten tapa mun siskoa. Rakas. Niin. Eiköhän meidän olisi aika viedä sinut nukkumaan. Joo. Niin, ei tää. Äiti. Kyllä tässä vielä joku hetki se meni jo. Miten sitä nyt voi korjata? Heräsinkö mä? Pelastiks sä mut? Taisin varmaan pelastaakin. Kiitos ihan sikana. Kiitos kun katsoit meidän videomme. Tämmöisen vähän menestyksellisen videon. Kiitos ja nähdään sitten seuraavissa videoissa. Moi moi!